Arctic Balloon Team lähtee lentämään. Koronan karkotuslento. Kyllä. Yes. Morjesta, morjesta. Kesäkuun toinen päivä 2020. Arctic Balloon Team lähtee Jyväskylästä taivaalle kahtomaan upeata kesäistä aurinkoa ja Suomea. Kohta nähdään taivaalla. Tässä mennessä. Mä oon saanut uusinta uutta. Se irrotetaan tuolla, mitä aluksi laitettiin toi huippu tarroilla kiinni, et sen sai pystyä. Mutta... Huomiseen! Joo, anna. Hei hei! Hei hei! Lähestytään puita, niin kun korin seisot. Joo. Mennään. Pasi tuonne kanava toi. Joo. Oikealla. Päijänne. Kuvaile varalla. Kyllä liikenne kuumailmapallo Oscar Hotel Foxtrot Whiskey-papa. Noustu Vaajakoskelta ilmanpaineella 1-0-1. Taksilotti alkaa miinus lennetään ja kysyn, että onko muuta liikennettä Oscar Whiskey-papa. On muuten pikkasen hieno keli. Kello aika on 21.04. Suomen aikaa, ei UTC:tä. UTC:tä 19.04. Missä se UTC asuu? Se asuu siellä Harvardissa. Harvardissa? Eikä kun siellä Oxfordissa. Oxfordissa. Onko muuten tuolla tuo Nykäsen Matin hyppytorni tuolla? Se on noin etäällä. Mä ajattelin, että se jäi tuonne meidän selän taakse, mutta tää on ihan ilmansuunnasta. Niin kuin, joo. Lievestuore jää meidän selän taakse. Itä on, ja lännessä on. Jyväskylän länsipuolella on Laajavuori. Niin. Aivan. Luteikko pumpeta koko matka. Hei hei korona. Toivottavasti akku kestää vielä hetki aikaa. Joo, hyvä. Yes.
laskua ruvetaan kohta sorvailemaan, niin joo, se pitää olla tarkkana meikäläisellä. Otetaan vielä meijeri tuolta kuvaa toiselta puolelta. Okei, tuolle pienelle. Katsotaan, nyt taitaa mennä pikkusen sivuun, kun me lähestyn sitä, niin tuolla toisella puolella on kansakuella. Tää on hirmu hyvä tää. Joo. Tuossa on se nuoli, missä me ollaan, ja tuo näyttää 10 minuutin matkan eteenpäin tuo jana. Okei. Niin. Siitä mä kato, pystyn katselemaan tästä puhuita Alvajärven. Hei, mutta se on voinut purkaa pois, kun ne on tehnyt tätä. Niinpä. Joo. Se oli tolla kohtaa ennen tossa. Me voitais jatkaa Alvajärven yli. Lennetäänkö pitää bileet? No, lennetään hautausurakoitsija yli. Meneekö niistä? Yhden niistä. Otetaan kepsistä tuolta lähikuvaa. Sillä vähän liikaa olla. Siinä kapea pelto, missä tuo rekka on, niin siellä, vähän ennen sitä kapea pelto, niin pelto on ylämäkeen. Se on se, molemmin tällähän puolella. Niin on molemmin puolella, joo. Niin, joo. En ole tuohon laskeutunut koskaan. Olihan se aikamoinen säästö. No se kalli on se, no, sitä tarvitaan. Mm. Ihan typerä se tunneli olisi ollut. Eli lähestytään, niin Puupolassa ollaan jo. Puupolassa ollaan. No niin. Ja malmikiveä tuossa. No, siinä tilaa ihan eri lailla, kun se mennään yhdessä. Kyllä, ei me tähän ruveta surkumaan. Sinne ei vesi tulla heti tule pihaan. Mm-hmm. Tuohon ei pääse autolla hirmu lähelle, mutta siinä menee tietysti. Ei se mitään on parempi maassa hyvin kuin onhan. Se on, sehän on se meidän motto. Kyllä. Se on siinä. Tuon laiturin päällä. Painaa tuotta taloa kohden. Sitä mä oon katsottu. Painaa tuotta taloa kohden. Sitä mä oon katsottu. Tää alas. Tää käy kiinni. Vittu vetää hienosti tontti. Yes. 20.01. No niin. Käypäs joku kattoo reiti. Käypäs ku kattomassa. Jep. Niin. Oota mä. 22.02. 22.01. Ois vaan siinä, Heikki. Mä oon kebardi. Hienosti menee lentoon.
Kato, nyt loppuu virta, jos sopii.